Aikola kääntää laitaan, näin lähtee nousemaan laitaan myöten sieltä Heininen pistää pitkää. Uudelleen jälleen takaisin tuonne puolustukseen. Laukaus kaukaa lähtee ja Loisto menee 1-0 johtoon. Olipa yllättävää veto. Vain 1.22 on pelikellon lukemana. Tämä pelikello 11 minuuttia tulee aivan hetken kuluttua täyteen. Ja edelleen mennään kyllä yllättäen. Ja mennään todella yllättäen Loiston tahdissa. Se on 2-0 Loiston johtotaululle. Nopea, todella nopea vastahyökkäys. Ja 11.05 näyttää pelikello. Yleisöä täällä tänään on mukavanoloisesti tuollainen satakunta paikan päällä, kun tullaan jälleen sinne maaliedustalla. Ja se on, ohoja, se on 3-0 Loistolle tässä tilanteessa. Pipsa Eko maalin edustalla ja pistää rystyltä pallon sisään, huitaa sitten siitä. Ja näin 3-0, 13.53 pelikellossa. Loisto jälleen katkaisemassa. Pitkää syvään jälleen sinne maaliedustalle tulee ja pallo maalissa 0-4 lukemiksi taululle. 16.22 pelattu ottelua. Emilia Kurppa saa pystysyötön sinne ja vie 4-0 johtoon Loiston tässä pelissä. Maaliin hienon loistavan syötön pystyyn antaa Noora Isomäki. TPS pääsee tilanteen katkaisemaan. Ja heti katkoa keskialueella puolestaan sitä Loisto tämä tilanteen. Ja siinä on Emilia Pietilällä paikka. Vähän menee takatolpalta ohi, mutta ei mene enää. Se on 5-0 taululle. Maalin edustalla Maija Väätäjä käyttää tilanteen hyväkseen. Ja vie Loiston 5-0 johtoon. Ei voi maaliin vaihdettu Blomqvist kyllä maalilla mitään. Sen verran vahvasti on Loisto pystynyt nuo tilanteet peittämään. Tällä kertaa kuitenkin tulee pallon menetys, mutta vastaavasti sitten Lauri Rantasen syöttö. Sokkona ei mene perille ja näin pääsee Loisto jälleen nousemaan. Kääntö siinä maaliedustalla ei mene tällä kertaa kuitenkaan perille. Kurppa oli siinä hyvin vääntämässä, Koski taistelee. Siellä maalin takana ja maaliedustalla on Väätäjä. Ja mitä tekee Väätäjä? Jos se tekee 6-0 sinne taululle, ei siinä sen ihmeellisempää. Ja pelikello näyttää tällä hetkellä, että 26.57. Maija Väätäjä maali edustalla täysin vapaana. Suomela. Siitä laitaan Kosola. Kosola syöttöä. Jälleen huono syöttö Kosolalta ja näin pääsee jälleen. Ja siellä se lepää. Ei tää nyt ole kyllä ihan todellista. 0-7 lukemat taululla. Loisto latoo palloa maaliin jatkuvasti. 28-29 pelikellossa. Huhuhuja. Rantanen kääntölaukaus ja lähellä on pomppinta. Nyt on vähän onnikin mukana Loistolla tuossa tilanteessa. Uudelleen purkua jälleen keskialueelle Rantanen. Rantanen tulee vauhdikkaasti, kääntää kulmaan. Ja laukaus tulee ja nyt avaa TPS sitten pistetilinsä. Ja se oli kyllä sellainen huokaisu, mitä siitä tulee tämän pallon jäytyä sisään. 34 tasan ja lukemat muuttuvat 1-7. Se oli kyllä TPS:lle suoraan sanottuna tämän päivän ottelussa kohtalaisen tärkeä maali. Se huokaisu oli kyllä sitä luokkaa, että Isomäki kiertää oman maalin taakse. TPS:llä kolme naista ylhäällä luomassa tuota karvauspeliä. Nyt haetaan sitä uudelleen paikka ja uutta tulee! 8-1. Kyllä se nopeasti vaan tulee. TPS-puolustus jäi jälleen vähän alivoimaiseksi. Ja se on 38-37. Lukemat taululla 8-1 johtaa tätä ottelua. Grönberg, nyt pelataan sitten viimeisiä sekuntia pois. 10 sekuntia vielä erää jäljellä. Ei enää sitäkään pitkä tuonne maaliedustalle. Grönberg tarjoaa nyt vielä TPS:lle tuolla. Tempullaan yhden vastahyökkäyksen. Ja se oli kyllä virhe pistää tuota pitkää palloa. Tuosta tilanteesta nimittäin 39-58 on pelikellossa. Ja TPS onnistuu käyttämään tämän tilanteen hyväkseen. Ja lataa siitä palloa maaliin ja näin lukemat muuttuvat.
Jeetilä kiertää. Nyt ei saa syöttää, mutta hakee vielä irtopallon siitä. Ja näin tulee jälleen vauhdikkaasti Loisto. Siitä kääntö maalirosta. Nyt mennään hankalaan kulmaan. Tuo laukaus, mutta ei mitään. Hieno kääntö. Laukaus tulee ja 2-9 taululle. Emma Vähäkangas maalin tekijänä. Ja näin TPS:n mahdollisuudet kiriin sen kun vaan heikkenevät tässä kolmannessa erässä. 7 maalia on ero. Turhaan höntyilyä siellä ei ennenkaan tällä hetkellä tehdä. Pietilä takaisin keihälle. Pietilä pyörii ja nyt tulee maaliedosta. Nyt hänestä jo vetopaikka ja ohjaus on siellä maalilla ja se on sisällä. Se on ylivoimamaali. 20. Loisto ratkaisee. Se on ratkaistu jo aikoja sitten. 48-31. Ja jälleen Emilia Pietilä kääntää nopeasti ja uudelleen Pietilä ei vähän pomppii juuri ratkaisevassa vaiheessa lavasta tuo pallo. Ja näin pääsee TPS. Nordlund ei kuitenkaan osu tuohon pomppivaan palloon. Hakee kyllä ja Nordlund loppujen lataa siitä pallon sisään. Kavennusmaali 30 ja pistepörssi kärki Milla Nordlund maalin tekijänä. Ja 30 ovat lukemat. TPS:llähän on tämän ottelun jälkeen vielä runkosarjassa yksi ottelu pelaamatta. Rästiottelu keskiviikkona Klassikin vieraana Lempäälän Black Boxissa. Ja sen jälkeen on Tepsinkin osalta runkosarja jo pelattuna. Loistollahan puolestaan vasta sitten, kun pudotuspeli lähtevät käyntiin, on seuraava peli. Tästä on sinne hyvä lähteä, kun Milla Nordlund lataa toisen kerran jo pallon maaliin. Ja lukemat puuttuvat nyt 40, 50-09. Lukemat taululla ja Milla Nordlund maalin tekijänä. Pyörii nyt sitten tuo kuuden pelaajan ylivoima pyöritys. Heininen torjuu, mutta maali edustalla ei sitten torju enää. Lukemat 50 taululle. Siitä lähietäisyydeltä tulee tuo kavennusmaali. 56-43 on lukemat ja ilman maalivahtia tämä maali sitten siitä syntyi. Rantanen takaisin Nordlund. Siitä keskellä, mutta ei onnistu tuo tilanne sutasulaukauksella ja näin pääsee Loisto vastahyökkäykseen. Haetaan paikkaa ja sinnehän se menee sitten tuo pallo. 60 tämä tilanne ja se alkaa olla sitten jo se lopullinen niitti tälle pelille. 58-08, no niittiä toki tietysti ratkaisumerkeissä on jo pelissä ollut jo jonkin aikaa. Todellinen maalikilta tänään tulee ja vielä tulee yksi ainakin. 6-11 ja ilman maalivahtia TPS kaventaa. 59-18 pelikellossa. 5 sekuntia enää peliaikaa jäljellä. Nordlund kääntää vielä keskelle. Sieltä ei enää sitä laukausta tule. Näin soi summeri ja tämä ottelu on päättynyt. Se on päättynyt lukemiin 6-11. Joten TPS tekee tässä viimeisessä erässä 4 maalia ja voittaa erän sitten loppujen lopuksi 4-3 lukemilla.